Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille kansalle. Joo, tämmöset kuulokkeet löytyi City Marketista. Live Chat LX3000. En tiedä, onko nämä nyt sitten mitenkä laadukkaat. Mutta eiköhän sieltä jotain kuulu. Toivottavasti ainakin. Kyllä vain. Semmoiset. Sitten vähän syliit oli jenkkiä. Sweet mint. Jees, tämmöset tosissaan kävin ostamassa. 20 makso. Katsellaanpas tuossa vähän illemmalla sitten, jos sitä jonkunlaista pienen pientä iltapalaa videoa vaikka sattuisi tupsahtamaan eetteriin.